The body never lies. Ja siis tämä on niinku just tämä, mitä mäkin olen tästä nyt harjoittanut muutaman vuoden ja harjoittelen yhä edelleen. Eli juurikin se, mitä mä äsken sanoin, että se, että kun me yhdistytään meidän korkeimpaan itseen, meidän korkeimpaan tietoisuuteen, Jumalaan, universumiin, alkulähteeseen, mikä ikinä onkaan se nimitys, koska siis meidän higher self, meidän over soul, sehän tulee sieltä samasta alkulähteestä. Me ollaan kaikki sitä samaa kokonaisuutta, ykseyttä. Mutta siihen yhdistytään tämän meidän lihan kautta, tämän meidän kehon kautta, ei suinkaan tämän mielen kautta. Tai jotenkin, kun just puhutaan vaikka kruunusakrasta, niin, ja mäkin olen joillain videoilla sitä puhunut, että jotenkin ajatellaan niin, että sen kruunusakran kautta sitten yhdistytään siihen ykseyteen. Joo. Mutta myös sen kolmannen silmän kautta, myös sun kurkkusakran kautta, myös sun sydän, solarplexus, kaikkien sakrojen kautta me yhdistytään siihen korkeampaan tietoisuuteen koko meidän kehon mielen kautta. Ja juurikin se, että me käytetään tätä meidän fyysistä kehoa myös vessel, siis no, väline, Susanna, välineenä. Sille, että me voidaan olla yhteydessä siihen korkeampaan. Me meidän silmien kautta nähdään asioita, merkkejä. Me korvien kautta kuullaan. Me kosketetaan käsillä asioihin. Me kävellään jalkapohjilla. Jotenkin, että me ollaan niin kuin meidän kehon kautta koko ajan, jos me vaan halutaan olla yhteydessä siihen suurimpaan. Niin kuin siihen korkeampaan itseemme.